Suomen rautateiden tarina ulottuu yli 160 vuoden taakse. Se on kertomus teknologisesta kehityksestä, maan yhdistämisestä ja itsenäistymisestä. Tässä videossa kuljemme läpi Suomen rautateiden historian. Ensimmäinen osa. Rautateiden rakentaminen Suomessa alkoi vuonna 1857, hieman muita Euroopan maita myöhemmin. Siihen aikaan Isossa-Britanniassa ja Saksassa rataverkot olivat jo kehittyneitä. Suomessa nähtiin aluksi tarve vain yhdelle linjalle Pietarista Turkuun. Ensimmäinen rataosuus avattiin kuitenkin 31. tammikuuta 1862 Helsingin ja Hämeenlinnan välillä. Tästä syntyi Suomen päärata. Vuonna 1870 valmistui Riihimäen ja Pietarin välinen rata, joka yhdisti Suomen Venäjän keisarikunnan pääkaupunkiin. Vuoteen 1909 mennessä rautatieverkosto oli laajentunut liittämään toisiinsa Suomen suurimmat kaupungit ja jopa Rovaniemen, Lapin pääkaupungin. Toinen osa, itsenäisyys ja rautatiet, 1900-luku alku. Rautateillä oli merkittävä rooli Suomen itsenäistymisen vuosina. Sisällissodassa junia käytettiin joukkojen, aseiden ja tarvikkeiden kuljettamiseen. Vaikka maailmansodat hidastivat ratojen rakentamista, 1903 ja 1600-luvulla rakennettiin merkittäviä uusia osuuksia, kuten Parikkalan ja Onkamon välinen rata. Näin varmistettiin liikenne tärkeillä alueilla, joita sodat olivat eristäneet. Kolmas osa, sähköistämisen ja dieselvetureiden aika, 195. Rautateiden modernisointi alkoi vuonna 1955, kun ensimmäinen dieselveturi, DV11, otettiin käyttöön. Höyryvetureiden aikakausi päättyi vuonna 1975. Sähköistämisen aika alkoi vuonna 1668, kun ensimmäinen sähköjuna, SM1, tuli liikenteeseen. Vuonna 1969 avattiin Suomen ensimmäinen sähköistetty rataosuus Helsingin ja Kirkkonummen välillä. Ensimmäinen sähköveturi, SR1, otettiin käyttöön vuonna 1970 LM. Tämä oli suuri askel kohti ympäristöystävällisempää ja tehokkaampaa junaliikennettä. Neljäs osa, nopeat junat ja kansainväliset yhteydet, 1990–2010. 1990-luvulla Suomen junaliikenne astui uuden aikakauden kynnykselle. Vuonna 1995 VR toi käyttöön ensimmäiset nopeat pendolinojunat. Vuonna 2010 avattiin suurnopeusjunayhteys Helsingin ja Pietarin välillä Allegro-junilla. Samalla 2000 vuosikymmenellä nähtiin VR:n kaluston ilmeen muutos. Punaisista junista siirryttiin vihreisiin. Tämä symboloi ympäristöystävällisyyttä ja kestävää kehitystä. Viides osa, rautatiet tänään, 2010–2024. Viime vuosikymmeninä rautatieverkosto on kehittynyt merkittävästi. Vuonna 2015 valmistui Kehärata, joka yhdisti lentokentän pääkaupunkiseudun lähiliikenteeseen. Seinäjoki-Oulu-rata modernisoitiin vuosien 2017–2019 aikana ja nykyään suurin osa matkustaja- ja tavaraliikenteestä tapahtuu sähköistetyillä radoilla. Samalla rautatieliikenne on avattu kilpailulle. VR:n rinnalle on tulossa uusia toimijoita ja esimerkiksi Turun lähijunaliikenteen on määrä alkaa lähivuosina. Suomen rautateiden historia on samalla kertomus maan itsenäistymisestä ja modernisaatiosta. Junat yhdistävät meitä yhä menneisyydestä tulevaisuuteen. Hyvää itsenäisyyspäivää!